Joukko pakolaisia marssi jo joitakin viikkoja sitten Würzburgista 600 kilometriä Berliiniin protestoidakseen pitkiä asioiden käsittelyaikoja ja saadakseen itselleen Saksasta turvapaikan. Nyt tämä mielenosoitus on osittain siirtynyt Kreuzbergin kaupunginosasta tänne keskelle Berliiniä Brandenburgin portille, missä pakolaiset, osa heistä on nälkälakossa ja osa on yöpynyt jo monta päivää taivasalla, koska poliisit ovat takavarikoineet heidän makuupussinsa ja kieltäneet telttojen käytön. Berliinissä on kylmä syksyinen sää ja öisin on pakkasta. Thank you.